Toi on hyvä. Sitten. Vaikka semmonen rivotyylinen, 3 VS:llä käytännön maksimit, 100x ja 50x kertoimet. Silläkin rupee pärjäämään. Tai sitten ihan vaikka 5. Tai sitten ihan vaikka joku VS. Sekään ei haittais. Ai saatana kirjaimia. Hyi helvetti. Ja sit tollasia kertoimia. Joo. Niin sä annat tollaset sit tohon väliin. Joo, kiva. Ei sitten rahasäkkiä. 4 VS tohon nyt taas ollut triljoona. Paskaa ruutu täynnä, kyllä. Toi on niin penaalista toi. Lyijylekali eilen vetänyt, ei eilen vaan jonain päivänä kuulemma. Vetänyt 4 VS alun. Ja viimeinen kiekko, sanoksi, että oli täynnä jätkiä. Niin se on sitten ihan täysin laito. Hyi helvetti, 4 VS alku ja maksaa penni 20. No, se oli hyvä, niin hyi saatana. Se on ihan karmaseva. No, tää on jo puolikarmaseva tämä 4 kalle. Hienoa, kiitos. Pistä nyt edes ruutu täyteen. Joo, kyllä se Paavo on toi, se pitäisi olla kielletty tommonen. Ai jaa, no nyt tulee hyvin. Yksi iso. Jotain 20 joku tyylinen. Edes 10. Nyt tarvitaan joku järkevä. No ei oo mitään väliä. Tää on hyvä. Ei ollut viitta, mutta en ollut lyijyleka, saatana. Vedettiin vähän parempi kuin pelkkiä kirjaimia. No niin. Sillä lailla. Mihin se yksi silti jäi? No otetaan tää. Ei toi nyt tietenkään ihan huonoa. Hyväksytään. Ai saatana. Nyt täytyy sanoa, että jätti pumppu parilyöntiin välistä. Että kovin monta tommosta ei tämän ryyppäyksen jälkeen kannata ottaa lähtee henkeen. Eikä edes 100x. Kyllä se olisi ollut maksimisella 100x:llä. No se susipelikin on, siinä on ihan hyvä juttu. Voidaan mennä True Grittiinkin, mutta eka se retro oli meidän alkuperäinen suunnitelma. Siihen mä olin, on aika hyvä. Mihin se yksi jäi? Eikä tommosia kertoimia, ei yhtään tommos paskaa enää. Silleen väliä. Tietysti parempi ottaa isompi. Toi hattuhemulle ei vaan maksa mitään. Vittu. No edes 20. Hyi. Mutta hyväksytään. Sivari. Nyt on liikkeellä. Tää kohta riipasee sen 5 tohon. No vielä huonompi, mutta en mä nyt tiedä, onko se kauhean huono 1870x. Ei se nytkaan ihan paska ole. Joo. Meillä on vielä vähän rundeja jäljellä. Melkein ne kaikki maksimit, mitä on saatu, niin siinä on tullut alkuun yksi iso voitto ja sitten on tullut ne 5 VS vielä kliimaksiksi. Katsotaan. Olisi 2-5, olisi tosiaan kelvannut. Ei ole paljon liikkeellä. Ai saatana, rahasäkki väliin. Ei olisi taas ollut kallis. Tääkin on pikku sivari. No oli se 2 000 sivarit oikein. Joo. Olisiko vieläkin, että ei ole ihan kaikkea nähty? Tästä ei lähtä mihinkään. No yrittäkää nyt päättää. No nyt näyttää paremmalla. Hyvä. Motoluppiskin rupeaa hyväksymään. Hyvä. Hurlum, hei terve. No ei se nyt ihan paska ollut toikaan. No kyllä me kokeillaan niin kauan, kun niitä nyt tulee. No nimenomaan. Siellä oli jossain kohtaa myönnä, oli 500 jäljellä ja jotkut nyt siellä jo huolestui, että no näinkö tässä nyt käy. No ei tietenkään käy. Kyllä näitä tässä ajellaan, perkele. On yli tuplat jo. 2 kertaa sitten varovasti 4 VS. Voi. Pitäisikö mä nyt ottaa se 5 tähän vielä, niin laitetaan tää paska ihan oikeasti soiroksi. Ihania. Eikä ole tosiaan ollut kirjaimia nyt kaikki.
Ei oo Jullu mikään kiire, kyllä mä oon mukana. Kusella mun pitää käydä, mutta tehdään näin. Se on hyvin äänestetty, mulle käy hyvin. Vedetään käsauttia ulos. Joo, ei oo tosiaan, tää aivan! Paska, hyvä, paska. No, voittoosto. Ei paljon on noita VS:iä kyllä tulossa, joo. Kyllä me vielä kopastaa yhdessä.